No joo. Kokeillahas. Jos tää nyt toimii niin kuin mä ajattelin, niin testatahan VR:nä pelata 2-2 varminkin ja täältä näin ajellahan pellolle ja sitten täällä on tosiaan heinämaita, mikä pitäisi muokata kyntämällä ja jaha. Joudutaan näköjään käynnistämään puurestansa. No niin, jatketaan tallennusta. Mulla oli ratti jäänyt Edsonet päälle ja löytyyhän sentteri tuosta. Nyt se on edes vähän pieni tuo Edsonen alue. Ja mennähän tänne. Joo, siinä olisi niin kuin ensimmäinen maa-alue, mistä pitäisi ruveta tekemään, mutta mä joudun täältä nyt. Joudun täältä nyt pikkuusen säätämähän, joo. Piti laittaa tuo, että se on näköjään niinku peltoalueitten ulkopuolellakin jotakin niin käyttöön, olisiko siinä? Joo. Vähän vaan menee vielä opetellestään VR:n kanssa touhuamista. Hetkinen, tuossa on vissiin. Joo, siinä on meidän oja. Se vähän. Vittu kun jää jalkahan jumihin tuo. Piuha kun yrittää kääntää päätä, niin meinaa vähän aiheuttaa ongelmia. Joo. No koitas nyt valmetti vaan mennä. Tuon piuhan joutuu kyllä patentoimahan vaikka sitten tuon kautta, niin jos se toimisi paremmin. Näin. Sitten ei muuta kuin eteenpäin. Joo, jäi vähän tuo toinen majakka kauvas, kun tai nuo majakat vissiin vähän kauvas, kun se ei tahdo tunnistaa tuota päänkääntöä. Tässä tulee vähän niinku jäljes periaatteessa. Hetkinen. Olisiko siihen? Käännytään. Pyöritään normaalisti vaan päistees ympäri. Joo. Voitais nyt valmiitti saada vähän vauhtia.
Joo, tää on vähän... Jostakin syystä ei valmetti tykkää lähteä liikkeelle, kun painaa kaasu. Nytkin on kaasupohjassa, mutta se ei alkuun tehnyt mitään. T-sarjalla on siis vissiin vähän laatikko rikki. Nyt istutaan kyllä vähän sivussa. En tiedä, kuvittelenko mä vaan vai pätkiikö tää peli olevina jonkun verran tuossa, kun kääntää päätä, mutta... Mitenkä päin tää vehje täällä on oikein? Ei meinaa pää taittua niin paljon, että näkisi tonne taakse kunnolla. No. Joo, niin mä en tosin tiedä sitten yhtään miltä tuo muuten näyttää tässä videolla. Tuo kuva, kun piti vähän arvalla se laittaa toimintahan, mutta... Toivottavasti se nyt on edes johonakin määrin siedettävä. Että joutuu... Jaa, niin joo, pitäis ehkä kääntää nuo vältit ympäri. Olisiko se siitä? Ei mitään hajuakaan kuinka iso päiste jäi, mutta... Joo. Niin vähän tosin menee vielä tässä kohtaa harjoittelun piikkiin, mutta en oo kertaakaan ennen. Tai itse asiassa yhden kerran on tässä pelissä kokeillut, mutta... Että tää toimii. Sekin oli silloin, kun mä tän ekan kerran setuppasin. No nyt mennään polkuun karkuun. Ei niin pitkälle. Nyt... Tuolle johdolle nyt pitää kyllä keksiä jotakin. Se jää koko aika johonkin. Johonkin kiinni siitä, niin... Joo, tää saattaa vielä näyttää vähän kaoottiselta, mutta... Sitä tää nyt ehkä... Ainakin johonkin määrin onkin. Hyytyykö tää vehei? Miksi et saa vaihda pienempää vaihdetta, vaikka koko reaktori meinaa sammu? Oho. Tuollahan näköjään on asioja. Nyt tää lähtee väärään suuntaan. Äsken lähti ja... Tää meinas lähti ja... Olisiko siihen? Joo. Taas laadukasta kommentaria, mutta tää on tosiaan 190 valametti, millä täällä ollaan kyntöhommis. Ja vähän on ehkä yliampuvan kokoos nuo aurat tuolla perässä. Pieni epäilys siitä, että tämä pelin vaihdelaatikkosysteemi takkuaa tässä. Jaha. Niin pitäisi ehkä kääntää ympäri se. Joo. Joku kaasupoli laattias, mutta kun mitään ei tapahdu. Pitää vissiin ottaa tää työn alla ja
muokata tähänkin tuo portaatoon loota, niin rupeaa homma onnistumaan. Siinä on mennyt vähän näköjään reunalle. Joo, pitää katsoa kuinka kaoottinen tuosta videosta tulee, että... Laittaako tätä edes julkaisuun, mutta... Tuloapahan testattua, niin tosiaan... Tosiaan Karelia on mappina. Mä en tiedä sanoinko mä sitäkään, mutta... Kerkesinkö mä tämän kaoottisuuden keskellä sanomahan, mutta... Ei, kun se suunnanvaihtaja. Olisiko sitten vaikka näin ja siihen ja... Nyt se rupeaa onnistumaan. Vaatii vaan hetken aikaa, että tällä oppii hahmottamaan tällä VR-systeemillä. Mitäs tää meidän valametti näyttää noin niinku sisältä? Täällä on nappia kauheasti ja siitä saa vissiin ulosoton päälle. Ja siellä on nostolaitteen säätöjä ja vissiin nelivetoja ja muuta vastaavaa paska. Hydrauliikkosäätö, jaha. No me mentiin tuonne penkin taakse kurkkaamahan ja... Joo. Voi tässä nyt vaihdelaatikko vaan toimi. Ei puhettakaan, että se toimisi. Tää on tullut uusi updatekin tähän ja tää oli aika pahasti rikkonut muutenkin tämän pelin. Että... Toki tuo vaihdelaatikko-ongelma tässä on ollut jo vähän vielä tuo ennenkin, mutta... Sitten ja yritetään taas saada vauhtiin tää vehje. Vähän on kyllä hitahan puolesta toimintaa, mutta jaha, taas ollahan ojas. Miltäs... Tuolta pusikon reunalta ei kyllä... Ei kyllä näe yhtään mitään. Jaha, niin se on nyt toisella puolen se vältinpää. Sinne. Sitten välttää lähden menemähän, niin... Jos mä yhtään osaan arvioida oikein, niin tästä. Varmaan menee aika hyvin joo. Miksi sä et voi toimia laatikko tässä pelissä niin kuin pitäisi? En kyllä rupia kääntämään. Joo, ympäri. Joo. Sinne. Tää tosin on tällainen lyhkäinen testivideo vaan aiheesta VR-lasit ja FS22, jotta voiko tää edes toimia, mutta... Ei tää voi toimia, kun tässä valametissa leikkaa laatikkokin. Tälle pitää kyllä selvästikin tehdä jotakin. Ei tää ei toimi kyllä yhtä. Tää voisi ihan toimia, jos... Niinku itse vaihtais vaihteihin, mutta tuo
Automaattivaihto tässä pelissä ei toimi kyllä kuinkaan. Ja jos joku on eri mieltä, niin... En usko. Johonakin ehkä se voi toimia, mutta tässä ei ainakaan. Noin. Sitten kuinka päin me tää hoidettais? Varmaan näin päin. Joo. Jos ei tosiaan oikein juttu luista, niin se voi johtua lievästi siitä, jotta mä nauhoitan tätä joskus yöllä, niin. Mihinäköhän se nyt on se pellon laita? Ei kun täältä ei nyt näe yhtään riittävästi. Tähän meillä on täällä konekylä. Tää toimii ihan hyvin, jos täällä ei olisi näitä puskia näin paljon. Mutta kun täällä on... Et laske siihen. Pitää ottaa vähän kolmannesta persoonasta. Normisti hiirellä ja näppäimistöllä kun... Joo, Karelia-kartta tosiaan niin suunniteltu niin, että täällä on puskia niin paljon joka paikassa, että ei näe edes kyntää. Tuonne jäi vielä pieni viheriä läntti. Joo, valmis se pala. 18 minuuttia mennyt tässä nyhdyrähtys. No siinä on kyllä ajoakin vähän aikaa tuosta 18 minuutista, mutta kuitenkin. Ei sitten yritetä näin päin. Aivan syvältä kyllä tää laatikko joo. Voi tää ei niinku lähde liikkeelle edes. Joo, sitten tässä olisi enää pari palaa jäljellä, mutta... Mä uskon, että niitä ei kyllä tältä erää jatketa enempää. Saa jäädä tähän yhteen peltopalahan tää. Siellä on Valametin rammari. Joo. Pyörähän siihen kohtaan Valamettisammuksiin. Valamettisammuksiin ja joo. Kattohan pysyykö siellä nostolaite ylhäällä. Kun sen sammuttaa. Joo, mutta ei siinä, niin katsotaan seuraavassa pätkässä uudestaan. Ei mulla muuta palata.